Ei, ei, vitsi, vitsi. Hei, nyt me päästään suoraan keynote-puheenvuoroon. Embassy of Designin Essi Ahtola tulee kertomaan kolme kasvun peruspilaria vuonna 2019. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Laitetaan tekniikka eka kuntoon. Mä oon tällainen vaikea ja mulla on ihan oma kone. Nyt näyttää siltä, millaista unta mä näin viime yönä. Laitetaan toi takas. Eli se, että mun esitys menee rikki. Ja mä salaa toivoin itse asiassa, että näin käy, mutta mä vannon, että mä en tehnyt tätä tahallani. Mä toivon mukaan pystyn näyttämään teille mun esityksen loppuun yhden videon. Joo, se tulee toimimaan, mutta välttämättä kaikki muu ei. Teknologia on mieletön. Mieletön juttu. Jep. No hei, jos sä voisit laittaa, niin sit mä painan 20 minuutin päästä videon käyntiin. No itse asiassa tää on ehkä vähän vaihtelua nyt, että myöhemmin tämän mun esityksen jälkeen tulee paljon kamaa tänne näytölle, niin ollaan nyt ihminen ihmiselle tässä. Mun nimi on Essi Ahtola. Mä oon tehnyt, no tänä vuonna tulee täyteen about 10 vuotta markkinointiviestinnän parissa ja brändien kehittämisen parissa. Ja mä en mun työuran alussa oikeastaan niin kuin sisäistänyt, että millaisten asioiden kanssa mä teen työtä ja varsinkin, että mitä tarkoittaa brändi. Ja mä ajauduin monen sattuman, en missään nimessä määrätietoisuuden kautta. Ei näytetä tätä vielä. Mä ihan sattumalta ajauduin tekemään markkinointia. Mä olin hyvä kirjoittamaan. Kuinka monella muulla on ollut tällainen tausta niin kuin markkinoinnin puolelle päätymisen suhteen? Te olette olleet hyviä kirjoittamaan tai luovia ja sitten meistä tuli markkinoija. Yes. Ja se on ihan siis held okei. Mutta se, mitä mä haluaisin, koska tämä teema on laaja, nostaa esiin, on se, että mitä itse asiassa on kasvu. Katsotaan, toimisiko tämä. Mulla on nimittäin giffejä. Jätetään tämä pyöriin. Tässä on nimittäin kaksi aika valtavaa teemaa, joiden ympärillä me nyt keskustellaan. Yksi on kasvu ja toinen on markkinointi. Ja ne on kaksi sellaista teemaa, jotka voi käsittää tosi, tosi eri tavalla, niin kuin puhujasta ja kuulijasta riippuen. Ja mä haluaisin erityisesti tätä markkinointia tarkastella vähän niin kuin laajemmin ja filosofisemmin ja tuoda tämän näkökulman itse asiassa niin kuin markkinointiviestintää laajemmaksi asiaksi. Ja yritys, jota mä edustan tällä mun rikkinäisellä esityksellä, on Embassy of Design, jota mä oon ollut mukana perustamassa 2 vuotta sitten. Ja me aloitettiin kasvumarkkinointitoimistona, me käytettiin termiä growth hacking ja tehtiin tämmöistä dataohjautuvaa markkinoinnin kehittämistä. Ja me tehtiin sitä ihan onnistuneesti, mutta haasteena oli se, että kun me konsultteina sitten juteltiin yritysten kanssa, jotka halusivat kasvua, ja me ei kysytty, että mitä te tarkoitatte kasvulla, millaista kasvua te haluatte, niin oli riskinä, ja niin tapahtuikin, että tuli väärinkäsityksiä. Joku yritys halusi tuplata asiakasmäärän, jotakuta ei kiinnostanut ollenkaan liikevaihdon kasvu, vaan kannattavuus, ja toisen mittarina, tässä kun Inna Pirjetta puhui myös näistä niin kuin metriikoista, niin oli esimerkiksi tunnettuuden kasvu, mikä taas ei oikeastaan kasvumarkkinoinnissa enää ole niin merkittävää. Ja sitten toinen haaste, kun me käytettiin just termiin growth hacking, niin oli se, että kärsivällisyyttä ei hirveästi ollut yrityspäättäjällä. Että jos he kokee ostavansa kasvun palveluita ja kasvumarkkinointia, niin sitä kasvua pitäisi tapahtua jo vähän äkkiä. Ja haaste, mikä sellaisissa odotuksissa on, että jos kasvun täytyy tapahtua tosi nopeasti, niin silloin tullaan siihen pohdintaan, että saako se kasvu tapahtua hinnalla millä hyvänsä. Voiko se tapahtua esimerkiksi niin, että me tehdään hirveän hyviä alennuskampanjoita ja saadaan Tallink Siljan laivat täyteen, mutta me tehdään se niin kuin
miinusmerkkisesti. Meille jää velkaa siitä, mutta me saadaan sentään käyttökate kuntoon. Tai että me aletaan tehdä sellaisia mainoskampanjoita, jotka ei ole mitenkään uskollisia sille brändille, joka meillä on ollut vaikka viimeiset 20 vuotta. Että yhtäkkiä meillä tulee niin kuin giffimainokset, jotka välkkyy joka paikassa ja huutaa, että huomaa meidät ja osta. Koska joku pay-per-click-konsultti on sanonut, että itse asiassa tällaisten mainosten konversioreitti on vaan parempi. Tehkää tällaisia, vaikka tämä ei mitenkään edusta teidän ilmettä tai teidän arvoja, ei välitä teidän viestejä, mutta tämä vaan toimii. Ja kun tavoitteena on kasvu, niin on tosi iso riski siinä, että me tehdään sellaisia toimenpiteitä. Me aletaan käyttäytyä sellaisella tavalla, joka syö meidän pitkään rakentamaa niin kuin brändimielikuvaa ja arvoa ja asiakaskokemusta. Niiden asiakkaiden kokemusta, jotka on ollut meille uskollisia vuosikaudet, ja ne yhtäkkiä näkee, että me muututaan. Ja silloin alkaa tapahtua niin kuin tämä butterfly effect, perhosvaikutus. Että yhtäkkiä me saatetaankin huomata, että meillä oli helkkarin nopeata kasvua, meillä oli piikkejä siellä täällä, vaikka vuoden ajan, mutta sitten yhtäkkiä niitä piikkejä ei enää välttämättä olekaan. Niin kuin jengi on tottunut näihin meidän kokeiluihin, ne ei herätä enää niin paljon kiinnostusta, ja samalla itse asiassa asiakasuskollisuus on alkanut niin kuin laskea. Katsotaan, miten pitkälle me päästään tällä esityksellä, koska täällä on tiettyjä pointteja, jotka konkretisoi. Jos teiltä kysytään, että hei, markkinoi ja tee kasvua, niin kuinka moni tietää, mitä teidän pomo tarkoittaa sillä kasvulla? Kenellä on niin kuin ehdottomasti mielessään se, että mä tiedän, mikä on se niin kuin meidän firman kasvun number one metriikka? Muutamat, yes. Mutta se ei ole helppoa. Ja sen takia ylipäänsä se, että uskaltaa kysyä, mitä tarkoitat kasvulla, on hirveän tärkeä rooli markkinoijalla. Koska osalla meistä se on nimenomaan se asia, jota vasten meidän omaa suoritusta mitataan. Ja voi olla aika pelottavaa ja epävarmaa tehdä työtä, jos me ei tiedetä, että mitä varten me sitä tehdään. Mutta sitten yksinkertaistettuna, miten mä näen markkinoinnin. Ja mulle tämä on tullut kokemuksen kautta. Mä en ole opiskellut markkinointia, mä en ole opiskellut strategiaa. Joten mun on pitänyt nähdä ekstra vaivaa luodakseni itselleni ymmärryksen siitä, että mitä markkinointi on ja mitä markkinoija tekee. Niin tämä on yksi tapa mun visualisoida sitä. Mun työnantaja tai asiakas, sillä on omia tavoitteita. Sitten sillä on kohdeasiakkaita ja niillä on tavoitteita. Ja markkinoijana mun täytyy olla tässä välissä kohtauttamassa niitä. Ja mun täytyy olla vähän niin kuin kahden maailman tulkki ja tehdä se kestävästi. Ja se, miten tämä tapahtuu, onkin aika mielenkiintoinen juttu. Miten se tapahtuu niin, että me ei luvata liikoja, me luodaan niitä pitkäkestoisia asiakassuhteita, ja sitten toisaalta, kuuluuko niiden asiakassuhteiden pitkäkestoisuuden olla markkinoijan työpöydällä ylipäänsä? Mun mielestä kuuluu. Kun puhutaan näistä kestävän kasvun peruspilareista, niin oli aika hankalaa valita kolme juttua. Ja mä halusin sen kuitenkin tehdä, koska yksinkertaistaminen on ihanaa. Niin mä valitsin sitten brändin, customer experiencein ja ketteryyden. Ja näissä on tietty kronologia, että miksi nämä on tässä järjestyksessä. Ja joku voi ajatella, että aha, brändi, haihattelua, tai brändi, niin kuin fantasiaa, että kenen elämässä, kenen niin kuin markkinoijan elämässä se pääsee alkaa tekemään työtä ensin niin kuin brändin parissa ja sitten valuu sitä niin kuin johonkin asiakaskokemuksen kehittämiseen ja sitten vähän voi tehdä ketterästi. Suurin osa meistä tekee aika silleen ad hoc työtä. Me ollaan viimeisen vuoden aikana juteltu noin 50 markkinointipäällikön kanssa ja niistä suurin osa sanoo, että markkinoinnin tekeminen on aika reaktiivista. Myynti saattaa tulla kolkuttaa ovea ja sanoa, että paniikki, auta. Tai sitten kaikki on vaan tosi kompleksista, kaikki on tosi pirstaloitunutta, sulle ei ole aikaa keskittyä syvällisesti yhteen asiaan. Sä tiedät syvällä päässä, että sun täytyisi ymmärtää vaikkapa teidän asiakkaita ja sitä, mitä ne haluaa, mutta kampanjat puskee päälle sitä, tätä ja tota. Kuinka moni viimeisen kuukauden aikana, eli just ennen joululomalle jäämistä, koki, että on aika kiirus, on aika hätäinen olo. Jeps. Ja tämä on se syy, minkä takia mä halusin
brändi, asiakaskokemus, ketteryyskombon, nimenomaan tätä niin kuin paniikkia hillitsemään, koska näiden kautta toivon mukaan voi tulla semmoinen tietynlainen markkinoja viidekehys, johon pahana päivänä voi sitten palata ja miettiä, että okei, että voinko mä hengähtää ja miettiä, että voisinko mä peilata mun työtä näiden asioiden kautta. Mun väite on, ja tämä ei varmasti pidä paikkaansa ihan kaikkien kohdalla, me tehdään hirveän erilaisissa yrityksissä, erilaisissa tiimeissä töitä, mutta lähtökohtaisesti markkinoinnin tehtävä on kasvattaa yrityksen arvoa vahvistamalla asiakasuskollisuutta. Ja ideana on siis se, että kun me tehdään hyvää markkinointiviestintää ja saadaan uusia asiakkaita, niin mielellään ne on sellaisia asiakkaita, jotka ostaa toistuvasti meiltä. Ne käy meidän laivalla uudestaan ja uudestaan, ne ei mene kilpailijalle, ne tykkää meistä eniten. Ne on valmiita maksaa vaikka meidän hyteistä 30 euroa enemmän kuin kilpailijahyteistä. Että se on niin kuin no-brainer niille. Ja tällaiseen asemaan pääseminen vaatii sitä yleensä, että on vahva brändi. Mut mikä sitten rakentaa vahvan brändin? No, tärkeintä on ymmärtää, ja tämäkin ihanne maailmassa perustuisi markkinatutkimukseen, kilpailijavertailuun ja asiakastutkimukseen, ja sen pohjalta tehtyyn markkinointistrategiaan, jossa määritellään erottautumistekijät, ja sen pohjalta sitten brändistrategiaan. Mutta jos ei tee kaikkea tuota taustatyötä, siitä huolimatta, nämä on asiat, jotka markkinoiden täytyy kerta kaikkiaan ymmärtää. Mikä on se yritys, jota mä edustan ja mikä on sen brändi? Joillain yrityksillähän voi olla useita tuotteita ja palveluita ja niillä voi olla eri brändit. Niin se, että sisäistää, että nimenomaan se brändi, jota mä edustan, mitkä arvot ohjaa tätä brändiä? Mitkä on ne arvot, joiden varaan me uskotaan kaikki? Ja miten me sitten käytännössä käyttäydytään? Mikä on se käytös ja ne tavat, joita meiltä odotetaan? Jotka niin kuin yhdistää kaikkia meitä, jotka edustaa tätä brändiä. Ja sitten tietenkin tämä kiva, että miltä me näytetään, miltä me kuulostetaan. Yleensä nämä ei muutu mitenkään hirveän radikaalisti sit, kun ne on kerran tehty. Mutta välillä muuttuu. Kuka muistaa tuon Elisan logomuutoksen, kun siitä tuli semmoinen pikkulapsen piirtämän näköinen? Sillä oli varmasti joku syy. Se oli järkyttävää. Nyt mä tykkään siitä tosi paljon. Mutta tämä on sitten se probleemi mun mielestä. Joku ehkä triggeröityy. Mutta jos me päästään markkinoijina ja strategeina sellaiseen tilanteeseen, että me saadaan lähteä muotoilemaan brändiä, niin meillä on riskinä innostua vähän liikaa ja rakentaa jotain, mikä ei ole totta. Me rakennetaan visuaalisia ilmeitä ja asiakaslupauksia ja mission statementteja, jotka on yleviä tai vaarallisia tai hyvin asiakaspalveluhenkisiä, mutta sitten se yritys ja se aito asiakaspalvelu, se aito tuotteen tai palvelun laatu ei välttämättä vastaa ollenkaan sitä mielikuvaa, jota me ollaan luomassa. Ja tämä on mun mielestä se, missä mitataan, että kuka on taitava markkinoija ja kuka ei. On tärkeää, että tiedostaa, ja nämä on asioita, joista johtoryhmät puhuu, että missä yritys haluaa olla tulevaisuudessa. Mihin muutoksiin meidän täytyy varautua, mitä asiakkaita tavoitella, millaista brändiä meidän kannattaa alkaa kehittää. Mutta vaikka se näkemys tulevaisuudesta olisi tosi visionäärinen, niin me ei olla siellä vielä. Ja sinne täytyy mennä askel askeleelta. Ja on hirveän tärkeää, että me ei markkinoijina onnistuta luomaan niin vetovoimasta brändiä, että sitten kun ihmisellä on ensimmäinen kohtaaminen meidän yrityksen kanssa, niin se pettyy. Koska mielikuva ja asiakaskokemus, ne on kaksi eri asiaa. Ja sen mielikuvan pitäisi voida antaa aika realistinen odotus siitä, että mitä asiakas voi yritykseltä oikeasti odottaa. Se on vähän niin kuin, voi olla, että mä väännän nyt rautalangasta, mutta se on vähän niin kuin sä löydät Tinderissä. Kuvitellaan nyt, että me ollaan naisoletettuja tai muuten vaan miehiin päin kallellaan. Löydetään Jarno. Ja sitten sille ei lue kuvauksessa muuta kuin, että perinteinen herrasmies. Ja me mennään treffeille Jarnon kanssa. Ei avaa meille ovea. Ei vedä tuolia meidän alle tai työnnä mieluummin. Ei tarjoudu edes puolittamaan laskua. Mutta hän on perinteinen herrasmies. Niin siinä alkaa tulla vähän sellainen fiilis, että mua on huijattu.
se Jarno täytyy olla todella hyvännäköinen, jotta me mennään uudestaan sen kanssa treffeille. Ja usein me annetaan toinen mahdollisuus, koska me ei olla, niin kuin, me ei olla mitä sen sanoisi, vihamielisiä ihmisiä. Me halutaan uskoa hyvään, mutta niitä mahdollisuuksia on vaan niin kuin so much, mitä me voidaan antaa. Toinen esimerkki on kuvitteellinen tämäkin. En ole vielä käyttänyt Pihlajalinnan palveluita, mutta mulla on syntynyt Pihlajalinnasta sellainen mielikuva, että siellä niin kuin ihminen on tärkeä. Et Pihlajalinnaa ohjaa todella niin kuin ihmisläheiset ja niin kuin sydämelliset arvot. Jos mä menisin nyt sitten valittelemaan vaivoja, niin sinne varaisin sieltä lääkäriajan ja mua palvelisi todella tympeä lääkäri, niin mun koko niin kuin käsitys, mun koko uskomusjärjestelmä Pihlajalinnasta romuttuisi. Mutta koska ne on tehnyt ainakin markkinointiviestintäänsä hirveän hyvin, mä haluaisin antaa vielä toisen mahdollisuuden. Mutta todennäköisesti, jos se toinen käynti olisi yhtä inhottava, niin sit se olisi menetetty. Se olisi menetetty keissi. Ja syy, miksi asiakaskokemus on sitten se toinen bulletti, pinkki pallura tässä kolmessa peruspilarissa, on nimenomaan tämä, että se brändi, jota me halutaan rakentaa ja vahvistaa, se joko heikentyy tai se vahvistuu joka ikisessä kohtaamisessa, mikä meidän firmalla tai tuotteella tai palvelulla on meidän asiakkaiden tai yhteistyökumppaneiden kanssa. Ja tämä alkaa näyttää siltä, että nyt niin kuin markkinointi ja brändi, se on niin kuin it's everywhere. Ja siis joo, firmat on systeemejä ja elämä on systeemi. Tätä on hirveän vaikea laittaa laatikkoon. Että sä voit tehdä työs hyvin, kun sä keskityt vaan esimerkiksi sen hyvän mainoksen tekemiseen. Meillä on nimittäin vastuu siitä, että se mitä me ulospäin viestitään, se on edes jotenkin totta. Ja että me voidaan luottaa siihen, että jos meidän markkinointiviestiin joku tarttuu ja alkaa asioida meidän muiden asiantuntijoiden kanssa, niin se sama niin kuin brändi voi elää edelleen. Ja se vaatii sitä, että markkinoijan täytyy ehkä välillä vähän älähtää yrityksessä. Että okei, mä alan pikkuhiljaa hiffaamaan meidän arvot, jotka on ainakin kirjoitettu huoneen tauluun ja näin. Mutta onko nämä totta? Onko nämä totta ihan kaikessa, mitä me tehdään? Koska tuolla markkinointikollektiiviryhmässä yksi, en muista kuka, mutta ajattelija, suuri ajattelija, kirjoitti tämmöisen quotein kuin, että hyvä markkinointi on huonon tuotteen kuin kuolin isku. Kuka on kuullut vastaavanlaisen quotein joskus? Ja siinä, mikäli on ymmärtänyt oikein, niin ideana on just se, että mikään määrä markkinointia ja mainontaa ei voi korjata sitä, jos tuote on huono. Ja toi on tietyllä tavalla aika ylevä ajatus siitä, että jes, että mä tein niin hyvää markkinointia, että tämä huono tuote kuoli. Hahaa, nyt ne tekee paremman tuotteen. Mutta sitten toisaalta, jos mä markkinoijana tiedän, että se tuote on huono, niin miksi mä sitten loisin siitä sellaisen mielikuvan, että se on ihan hirveän hyvä. Ja tämä on se, kun me puhutaan kasvusta, niin silloin me puhutaan tulosvastuusta. Ja silloin meidän tekemisen täytyy johtaa siihen, että joku haluaa maksaa meidän työnantajan tuotteesta tai palvelusta. Se on vähän mälsää, koska se ei ole pelkästään luovaa, vaan se on tosi vastuullista tekemistä. Ja sen takia nimenomaan tämä, että koska yleensä se markkinointiviesti, joka me tuonne ulkomaailmaan lähetetään, on se ensimmäinen kohtaaminen, mikä ihmisillä on meidän brändin kanssa ja meidän viestin kanssa, niin markkinoinnin tehtävä on taata nimenomaan eheä asiakaskokemus myös sen ensimmäisen kohtaamisen jälkeen. Ja meillä, kun meiltä on ostettu apua markkinointistrategiaan ja sen toteuttamiseen, niin aika nopeasti ollaan huomattu, että kun tämä on niin kokonaisvaltaista ja tämä on siihen asiakkuuden elinkaareen keskittymistä, niin jossain vaiheessa yrityspäättäjillä ja myös niin kuin markkinointipäättäjillä niin kuin loppuu vaan kaista kesken, että alkaa vähän niin kuin tulee jökki päälle, että mä en saa tätä laitettua enää markkinointikategoriaan, niin meidän on täytynyt pari vuotta puhua kasvusta. Me rakennetaan kasvutiimejä, jotka keskittyy asiakkuuksien kehittämiseen. Ja tämä on tosi surullista, koska ihan siis perinteisissä tämmöisissä markkinoinnin teorioissa, että mikä esimerkiksi kuuluu markkinointistrategiaan, niin markkinointistrategiaan jo kuuluu se, että mietitään asiakkuuksien elinkaarta ja miten sitä tuetaan. Mutta jotenkin tämä
maailma on meille markkinoille vähän epäreilu. Meitä koitetaan laittaa aika pieneen siiloon. Meille ei anneta hirveästi mahdollisuuksia vaikuttaa välttämättä kokonaisvaltaisesti. Ja silti meidän odotetaan tekevän aika paljon tulosta. Niin se, mitä mä haluaisin teille ja meille, jotka ei välttämättä vielä ole siinä ylimmässä päättävässä asemassa meidän yrityksessä, niin kuin brändi- ja markkinointistrategian suhteen, on se, että me alettaisiin hiljalleen vähän niin kuin tökkiä meidän pomoa, että hei, että ollaanko me oikeasti ajateltu, että toteutuuko meidän brändi jokaisessa asiakaskohtaamisessa. Jos 3 pointtia ottaisi, että mitä asiakaskokemus on markkinoijalle ja mikä meidän rooli on. Brändiuskollinen asiakaskokemus läpi asiakkuuden, taas data tavalla tai toisella, näiden asiakkuuksien mittaaminen ja sitten nopeat korjausliikkeet, erityisesti jos if data shows, että kaikki ei toimikaan. Ja ihan konkreettisesti tätä voi alkaa tekemällä ihan siis visuaalisen asiakaspolun. Miltä se teidän asiakkaan elinkaari oikeastaan näyttää? Millaisia eri kohtaamispisteitä hänellä on teidän yrityksen kanssa jo sen jälkeen, kun hän on ekan kerran ostanut teiltä? Koska jokainen niistä kohtaamispisteistä, niiden pitäisi kuulua markkinoija vastuualueelle, ainakin katsoa, että onko se kondiksessa, onko se brändi uskollinen. Sen jälkeen, jos oikeasti halutaan mitata, niin se, mitä katsotaan ainakin ylimmällä johdolla, on bisneksen perusluvut. Esimerkiksi piirtämällä asiakassuppilo. Kuinka moni ihminen vaikka tulee meidän nettisivulle, kuinka moni ihminen niistä ostaa meidän tuotteen, kuinka moni ihminen niistä käyttää sitä uudestaan, josta on vaikka digitaalinen palvelu, kuinka moni ihminen ostaa meiltä uudestaan. Ja kun me nähdään, että missä kohtaa suppilo on isoimmat gapit, me nähdään saman tien, että mihin meidän kannattaa seuraavaksi keskittyä. Ja silloin tämä data itse asiassa auttaa meitä priorisoimaan meidän työtä. Sitten ketteryys. Tämä on aika looginen jatkumo tähän. Kun puhuttiin siitä, että jos me huomataan, että joku juttu ei skulaa, niin meidän täytyy pystyä korjaamaan se tosi nopeasti. Että jos joku asiakas on tyytymätön ja jos se tyytymättömyys on oikeutettu, esimerkiksi meillä on bugi, niin mun mielestä se on markkinoijan vastuulla ihan yhtä lailla kuin vaikka IT-tuen. Voidaan flagata näitä asioita ja sanoa, että hei, tämä ei ole kestävää, tämä täytyy korjata. Ja tällainen niin kuin nopea reagoinnin asenne niin tulee myös tähän ihan markkinointiviestinnän tekemiseen. Että kuinka paljon meillä on mandaattia olla nopeita, kun me tunnistetaan sellaisia ajankohtaisia uutisia tai keskusteluja, joihin meidän ehdottomasti kannattaa ottaa osaa. Ja tässä se, että me ymmärretään meidän brändi, antaa meille jo aika selkeän viitekehyksen siitä, että miten me halutaan vuorovaikuttaa. Miten me halutaan vuorovaikuttaa maailman kanssa. Ja kun me ymmärretään meidän brändi, ja meillä alkaa tulla sellainen niin kuin vipinä jalkoihin, että jes, me halutaan seurata uutisia ja vaikuttajia, ehkä päivittäin tai vähintään viikoittain, niin sitten me tarvitaan yhteiset pelisäännöt. Meidän täytyy tietää, että jos mulla ei ole mandaattia itse reagoida nopeasti johonkin mahdollisuuteen luomalla minikampanja tai tekemällä tiedote, niin kuka on se ihminen, jolle mulla on kuuma linja, jolle mä voin soittaa ja esitellä mun idean ja saada luvan edetä tämän asian kanssa nopeasti. Ja mä näytän teille kohta videon, joka kuvaa nimenomaan tämmöistä suunnitelmallisesti reaktiivista markkinointia, koska tämähän on niin kuin ilmiöihin reagoimista. Suunnita osaa tämmöisistä ajankohtaisista asioista me ei voida ennakoida, vaan ne tulee esiin lakko tai snow inferno. Ja tämmöiset asiat, ne vaan tapahtuu. Ja sellaiset markkinointitiimit, jotka pystyy reagoimaan näihin luovasti hyvin, hyvin nopeasti, voi saada tosi paljon ansaittua mediaa ja viraaliutta. Ja ne on kuitenkin semmoisia asioita, joita meiltä markkinointiviestijinä odotetaan. Mutta jotta tämä kaikki tulee vedetyksi yhteen, mä skippaan tämän, te saatte tämän myöhemmin teidän sähköposteihin. Mä näytän teille 3 minuutin videon, että miten Drive Now Finland, joka on ollut Suomessa nyt vajaa 2 vuotta, miten se suhtautuu markkinointiin ja tekee sitä ketterästi. Drive Now Helsinki.
Helsinki tekee markkinointia aika omalla tavallaan, omalla äänellä ja tosi lähellä asiakasta. DriveNow-lanseerauksen yhteydessä oli tosi tärkeää rakentaa nykyaikainen moderni kasvutiimi löytämään sen markkinasopivuuden. Mutta me haluttiin myöskin rakentaa paikallinen ilmiö ja tuoda helsinkiläisille sellainen palvelu, josta he voisivat nauttia, jonka he kokee hyödylliseksi. Jos sä pystyt luomaan ilmiön, eli se on se palvelu tai tuote, se kasvaa itseään suuremmaksi. Meillä on se kasvunäkökulma eikä vaan markkinointinäkökulma mahdollistaa sen, että me voidaan tehdä oikeita asioita ja laajemmin me ei keskitytä vaan siihen, mitä me ajatellaan, että olisi hyvä, vaan meillä on aina se data, josta me nähdään, että miten joku, mitä me ollaan tehty, niin mitä se on oikeasti aiheuttanut. Data kertoo, että mitä ollaan tekemässä, miten ollaan onnistuttu. Ja silloin myöskin se ohjaa sitä markkinoinnin luovuutta, että ei se tarkoita, että datavetoisuus olisi jollain tavalla tylsää markkinointia, vaan silloin se ohjaa sun luovuutta, teki jotain asioita ja mitä se luovuus saa aikaiseksi liiketoiminnalla tavoitteissa ja miten se näkyy tuloksissa ja miten se näkyy luvuissa. Meidän markkinointi on tosi nopea temposta just sen takia, että me testataan. Eli me ei käytetä puolta vuotta siihen, että me suunnitellaan jotain kampanjaa, joka ehkä musta tuntuu, mä tykkäisin tästä toimisi. Koska sä et voi niitä suunnitella vuosikalenteriin, että hei, tossa kohtaa tulee julkisen liikenteen lakko ja tossa kohtaa me tehdään iso markkinointikampanja, vaan se pitää toteuttaa niin kuin muutamassa päivässä tai jollain tunneissa, että nyt hei, tossa on meidän mahdollisuus, isketään siihen kiinni. Fokus ei ole vaan siinä, että saadaan uusia asiakkaita, vaan me halutaan oikeasti sitoutuneita ja pitkäaikaisia asiakkaita, ketkä ajaa DriveNowlla ja käyttää sitä palvelua. Kun asiakas, mikä on saatu sisään, se on vasta potentiaali siitä liiketoiminnasta, siitä arvosta. Et jos meidän arvomaailma kohtaa sen kuluttaja-arvomaailman kanssa, me edustetaan sellaisia asioita, mitkä heille on tärkeitä, niin silloinhan niin paljon mieluummin käyttää sitä palvelua. Me mietittiin, että yhteisö voisi olla semmoinen, mitä tehdään. Että tämä on semmoinen aihe, mikä kiinnostaa, semmoinen tuote, mikä kiinnostaa, semmoinen palvelu, mikä kiinnostaa. Että yhteisöllisesti sitoutuneet asiakkaat on meille niitä parhaita asiakkaita. Me ollaan rakennettu tosi, tosi läheinen ja tiivis yhteisö meidän aktiivikäyttäjien kanssa. Asiakkaat pääsee tätä kautta niin kuin suoraan vaikuttamaan siihen, ja vuoropuhelu on koko ajan niin kuin käynnissä. Jos me oltaisiin tämmöinen niin kuin muskeliautojen pullistelukerho, niin se olisi hyvin niin kuin erilainen arvovalta, mitä me sitten tehdään. Ja sitten halutaan olla niin kuin sille meidän omalle arvomaailmalle lojaali ja toteuttaa sitä ja uskotaan, että se saa asiakkaat mukaan. Kiitollinen siitä, mitä on päästy tekemään, ja niin kuin erittäin tyytyväinen siitä, millä tavalla me ollaan onnistettu siinä. EOD:n kanssa on ollut tosi kiva tehdä töitä. Ensinnäkin ihan huipputyyppejä, mikä on tärkeää. Ja joskus tarvitaan enemmän data-analyytikkoa, joskus teknistä markkinoijaa, joskus strategia. Niin EOD:n kautta on voinut joustavasti sit saada apua aina siihen, mihin milloinkin tarvii. Maailma on muuttunut, kuluttaja on muuttunut. Mulla EOD on sitten, kun auttaa navigoimaan siinä muutoksessa ja löytämään sen kasvun. Oh you, Timo. Kuinka moni on kokeillut DriveNowta? Eli joillekin on tuttuja, toisille ei. Se on tosiaan Bemarin omistama ja OP-pankin operoima yhteiskäyttöautopalvelu. Ja me oltiin mukana lanseeraamassa siitä Suomea ja rakentamassa koko markkinointioperaatio sen ympärille ja yhteisö edellä tehty sitä. Ja mielellään kerron siitä enemmän. Mä lopetan. Mä haluan myös vetää yhteen tämän keskustelun, ja näiden ajatusten pohjalta, jos pitäisi antaa niin kuin 5 lupausta uudelle vuodelle markkinoijana, niin mä sanoisin, että ne on seuraavat. Ymmärrän, millaista brändiä edustan ja edistän. Huolehdin, että asiakaskokemus on brändin mukainen. Seuraan asiakkaita ja maailmaa jatkuvasti. Osaan reagoida uusiin mahdollisuuksiin nopeasti. Ne on sekä niitä korjausliikkeitä, jos joku on tyytymätön, että sitten trendeihin ja ilmiöihin reagoimista. Ja sitten 5, eli opin ja jaan oppini muillekin. Mä skippasin sellaisen slaidin, jossa korostettiin sitä, että kun te reagoitte nopeasti ja teette kokeiluita, niin kirjatkaa ne aina ylös. Ja kirjatkaa myös ylös, että millaisia tuloksia niistä tuli, jotta tästä tulee läpinäkyvää ja jotta te opitte. Koska jos teidän kokeiluja ei ohjaa brändiymmärrys,
ja asiakasymmärrys ja se, että te dokumentoitte asioita, niin silloin te ette itse asiassa ole ketteriä, vaan te vaan sekoilette. Ja se ei ole kauhean kestävää, jos me halutaan rakentaa kestävää kasvua. Mun työkaveri Kristiina Herrera tässä on dokumentoinnin ja ketteryyden ja kokeilevuuden guru. Se on potkinut meidän asiakkaita ruotuun tuollaisissa asioissa. Niin jos te haluatte ihan käytännön vinkkejä tuollaisen tekemiseen, niin tulkaa nykäiseen Krisseen hihasta. Ja olkaa rohkeasti yhteydessä. Olisi hauska jatkaa keskustelua paremmalla ajalla. Kiitos. Kiitos Essi. Jää vielä hetkeksi. Mä heitän sulle kysymyksiä. Ja sitten yleisöltä ehditään ottaa myös pari kysymystä. Meillä on sitten Elina juoksee tuolla mikin kanssa sinne, kun nostatte kättä. Hei, mites toi brändin rakentaminen? Siinä on niin kuin johtoryhmällä saattaa olla joku hieno ajatus asiasta ja sitten se pitäisi saada sinne niin kuin kaikkialle alaspäin satamaan, niin minkälaiset asiat, sä sanoit, että toi asiakaskokemukset, mutta jo sitä ennen estää sitä, että saadaan rakennettua brändi sellaiseksi, kun se on kuviteltu? Tosi, tosi hyvä kysymys. Tämä menee myös sellaiseen puolifilosofiseen juttuun, ja me ollaan varmaan kaikki huomattu, että nykyään puhutaan enemmän ja enemmän yrityskulttuurista ja läpinäkyvyydestä, ja nämä kaikki on niin kuin saman trendin eri puolia. Eli on sellaisia firmoja, jotka haluaa olla edelläkävijöitä, ja ne haluaa elää todeksi sitä yrityksen henkeä ihan kaikessa, mitä ne tekee. Ja tällaiset firmat, niin niitä voi kutsua vähän niin kuin yrityksiksi, joissa on sisäänrakennettu markkinointimentaliteetti tai asiakaslähtöisyys. Mutta sellaiset firmat, joissa näin ei ajatella, että brändi on niinku ilme ja sitten tehdään markkinointiviestintää ja ihmiset ostaa kerran ja sitten niinku ehkä ostaa toisen kerran, niin ne on sellaisia firmoja, joiden pomoille kannattaa lähettää ehkä linkki artikkeliin, jossa käydään läpi sitä, että mitä tarkoittaa asiakaskeskeiseen talouteen siirtyminen. Tämä on sellainen, mikä niin kuin johtoryhmätasolla puhututtaa, että Suomi siirtyy tuotantotaloudesta asiakastalouteen. Se on se iso muutos, joka vaikuttaa kaikkeen tähän. Kuulostaa vähän tylsältä, mutta sitten Dirikka Kaiffarit, niin ne hengätään ja pelästyy. Tuossa kasvussa niin yrityksillä saattaa olla montakin eri asiaa, mitä he haluaa kasvattaa. Autatteko te siinä, että se niinku kirkastuu se, että mihin tähdätään nyt ja mihin kannattaa tähdätä nyt? Ehdottomasti. Esimerkiksi DriveNown kanssa niin se kasvun päätavoite on muuttunut monta kertaa ja se on ihan fine. Et tärkeintä nimenomaan markkinointitiimille on se, että se tietää, että mihin seuraavaksi keskitytään. Et se voi olla alkuun uusi asiakashankinta. 2-3 kuukautta, ja sen jälkeen keskitytäänkin sen asiakasaktiivisuuden lisäämiseen. Eli ne voi olla aika lyhyitäkin aikoja, ja ideana on se, että se on vain niin mahdollisimman tervettä se kasvu, jolloin on ihan ok keskittyä eri asioihin, mutta meillä on siihen semmoinen oma KPI frameworking, ihan niin kuin palvelu, jota me tarjotaan tiimeille, joka auttaa hahmottamaan näitä tavoitteita. Hyvä, kiitoksia yleisöstä kysymyksiä. Irtoako? Herääkö? Onko herännyt jotain vai tuliko jo niin kattavasti käsiteltyä aihetta, että ei taida irrota nyt enempää. Kiitos Essi. Sua voi tulla varmasti jututtaa tässä myöskin sitten tilaisuuden jälkeen. Mielellään. Hyvä. Kiitos. Kiitos paljon. Sitten meillä on aika ottaa ensimmäinen case.